hyvin todistaa. All right. Mulla on 45 minuuttia aikaa tälle luennolle. Se on mulle opettajana hyvä, koska se on aika lailla oppitunti. Ja katsotaan sitten käyttäydytkö sitä yhtä fiksusti kuin mun oppilaat, niin sitä mä en tiedä. Mutta ihan käytännön asioista, niin tehdään kysymykset siellä lopussa, niin pystytään sitten paremmin, että ollaan varttia yli käyty tää läpi. Niin miettikää kysymykset ja lopussa sitten mä yritän niin, että sinne aikaa jää, niin pidetään niitä, tai voit esittää niitä kysymyksiä. No koiran kasvatuksen tulevaisuuden haasteet, se on aika monitahoinen asia, koska siihen liittyy niin älyttömästi asioita. Koiran kasvatus on kiinni yhteiskunnassa, että me ei olla niin kuin mikään erillinen osa yhtään mitään, ja se sen tekee niin haastavaksi, koska ylipäätään yhteiskunnallisten ilmiöiden ennustaminen tällä hetkellä on tosi vaikeaa, koska kauhean monessa asiassa eletään murrosta, jotka vaikuttaa kyllä myös niin kuin koiran jalostukseen. Ihan ensimmäisenä ei voi olla kukaan meistä huomaamatta, että koko yhteiskunta on haastavassa murroksessa. Nalle Wahlroos aika hyvin esitti sen, että oikeasti eletäänkö me niin kuin enää tavallinen työntekijä, kuuluuko elää 5 vuoden päästä omalla palkallaan. Ja me voidaan niin kuin koira-ihmisenä ajatella, että miten se liittyy koiriin. Niin se liittyy kyllä hyvinkin paljon koiriin. Että se nyt on vaan niin, että tämä globaali maailma, niin me länsimaat ollaan suuressa murroksessa. Se, että onko kiinalainen keskiluokkainen ihminen, suomalainen keskiluokkainen ihminen, kuinka paljon me tehdään töitä, paljon meille jää siitä tuloja. Ja se kaikki liittyy koiriin ihan valtavasti, koska jossakin määrin taistelu työstä lisääntyy ja taistelu tavallaan toimeentulosta. Ja kyllä rotukoira on esimerkiksi sellainen asia, että jotain ylimääräistä pitää olla ajallisesti, taloudellisesti, että pystyy rotukoiria pitämään. Ja sitä ei niin kuin pidä millään tavalla väheksyä, että mä ainakin henkilökohtaisesti uskon aika voimakkaasti, että taloudelliset seikat ja raha määrää tulevaisuudessa vielä entistä enemmän tavallaan myös sitä rotukoiran harrastamista ja koirien pitoa. Et se tiukkeneva taloudellinen tilanne niin ei voi olla heijastamatta tavalla tai toisella paitsi koiran kasvatukseen, niin myös siihen koiran pitoon. Ja sen huomaa ehkä itse hirveän hyvin siitä, koska mä oon opettaja, ja ei tarvitse kuin verrata sellaista aikaa. Mä voin kuvitella, Satu, kun me ollaan oltu yläkoululaisia, tai miten meillä on ollut aikaa miettiä kaikkea koiria, ja mitä kaikki me ollaan puhuttu. Mä oon ollut ainakaan hirveän aktiivinen turkisten vastustaja, sitä ja tätä. Ja nyt, tiedättekö te, että nuoret puhuu hirveän paljon, minkä ammatin ne ottaa, mihin kouluun ne menee, paljon siitä ammatista tienaa, ja se on niin kuin toisenlaista nuoruutta. Onneksi täälläkin mä näen paljon nuoria, että onhan täällä edelleen näitä, jotka sukutaulu kiinnostaa enemmän kuin se toimeentulo, ja se on hyvä niin, mutta kuitenkin se maailma on muuttumassa kilpailullisemmaksi ja kovemmaksi jollakin tavalla. Tai sitten mä oon tulossa vanhaksi, se on toinen vaihtoehto. Mutta siinä mielessä sitten, kun se työelämä käy haastavammaksi, niin kyllä se vaikuttaa myös ihmisten vapaa-aikaan ja siihen, että miten sitä käytetään, koska koiraharrastuksen yksi tärkeimpiä asioita on, mä en muista kuka hirveän kuuluisa rotukoirapioneeri sanoi 1800-luvulla Englannissa, että vapaa-ajan tappaminen on tärkeä taito elämässä. Ja siitähän koirissa kyllä on kysymys, että vapaa-ajallahan me tätä tehdään ja sitä vapaa-aikaa pitää olla. Ja tämähän ei ole pelkästään sitten niin, että ne taloudelliset asiat siihen vaikuttaisi, vaan yhtä lailla lainsäädäntö eläinten ja kasvatuksen osalta tulee takuulla tiukkenemaan. Se on positiivinen asia monessa mielessä, mutta se on myös silleen hirveän kiusallinen asia, että kyllä mäkin olen ollut 1 tai 2 kertaa jossain televisiossa, ja sitten mulla niin kuin kiehahtaa, että miten me puhutaan nyt jostain marginaalisista, aika onnellisista rotukoirista, eikö me voitaisiin keskustella esimerkiksi tuotantoeläimistä, niin sehän ei ikinä käy, koska poliittiset intressit, äänestäjien mielipide jostain maatalouspuolellakin kuitenkin sulkee puolueiden suita, että ei ne missään tapauksessa suostu keskustelemaan, ne rahoittaa tutkimusta, niin valitettavasti rotukoirat, rotukissat, lemmikkieläimet on paljon helpompi osoittaa sormella ja niiden ongelmiin tarttua kuin tuotantoeläinten. Ja
siinä mielessä niin koirat varmaan jatkossakin on suurennuslasin alla. Ja välillä musta tuntuu, että se on aika kohtuutonta sitten verrata sitä koirien pitoa yhtä lailla tunteviin sikoihin tai muihin eläimiin. Okei. No taloudellisesti vielä koirakasvatuksesta, jonka mä uskon, että tavallaan myös on aikamoinen haaste, on se, että se kulurakenne siinä kasvatuksessa alkaa olla siinä mielessä sietämätön, että tulotaso ei kyllä ihmisille varmastikaan ole viime vuosina noussut, eikä tule nousemaankaan ehkä, mutta harrastaminen on kyllä ihan kalliimpaa ja kalliimpaa. Energia nousee, liikkuminen on kallista, eläinlääkintäkustannukset nousee ja niin edelleen. Ja koiria karsiutuu jalostuksesta koko ajan enemmän ja enemmän, joka on hyvä asia. Karsintahan on jollakin tavalla myös parasta jalostusta, että luonteeltaan terveydellisesti niitä koiria, jotka ei jalostukseen ehkä sovellu, karsitaan. No toisaalta siellä on se kolikon toinen puoli, että taas karsinta ei saisi olla liian voimakasta, että se tavallaan se geneettinen variaatio niissä roduissa säilyy. Mutta joka tapauksessa se on aika kasvattajalle aika vaikea asia. Kaikki ne, jotka sen on itse tehnyt, tietää, että te pidätte pennun. Siihen liittyy hirveästi tunteita tietenkin. 2 vuotta, 3 vuotta satsaatte siihen ja sitten huomaatte, että oho, että ei tätä koiraa voikaan käyttää jalostukseen. Ja sehän on nimenomaan, mä sanoisin, sellaisen suomalaisten ja pohjoismaalaisten kasvattajien ongelma. Tai toisaalta hyvä puoli, koska ei varmasti kuitenkaan missään niin paljon koiria sitten siitoksesta karsita kuin täällä, kun huomataan, että oho, nyt siitä sillä ei pentuja kannatakaan teettää tai jalostukseen käyttää. Mutta se on aikamoinen uhraus niiltä kasvattajilta, jotka niin kuin henkisesti, taloudellisesti ja kaikella tavalla on sitoutunut siihen koiraan. Ja toisaalta ehkä mä itse koen pahimpana sen, että sitä 3 vuotta, 2 vuotta sitä työtä on tehty. Mä tiedän, että mun pitäisi käyttää jalostukseen, mutta sitten tulee joku byrokraattinen este. Joku muu on määritellyt sen, että tämä koira ei olekaan terve jollakin muulla standardilla. Ja tavallaan sitä kasvattajan päätäntävaltaa viedään aika paljon. Se on aika pelottavaa huomata itse yli 30 vuoden kokemuksella, että sä tiedät, että hei, mä kaikella tavalla tiedän, että tuossa olisi elinvoimaisin paras koira käyttää jalostukseen. Sitten siellä on joku yksi lonkkaas tai joku muu, joka estääkin sen koiran siitokseen käytön. Niin se on aika kiperä asia ja aika rohkea asia. Ja silti kuitenkin sitä päätäntävaltaa siirretään kasvattajilta koko ajan rotujärjestölle ja tavallaan myös Kennelliitto ottaa aika aktiivista roolia siinä. Et kasvattaja on työssään aika yksinäinen ja sitten kuitenkin samalla aikaa kantaa sen kaiken vastuun kaikesta tehdystä. Niin se on aika huono yhtälö ja aika haastava yhtälö kasvattajille, että tavallaan omaa päätäntävaltaa siirtyy muualle ja taloudellisesti ja kaikella muulla tavalla se kasvattaja kuitenkin kantaa kaiken vastuun niistä koirista. No hintapaineita se tavallaan tuo, mutta tällä hetkellä niin missään tapauksessa sitä hintapaineita ei voi pennun hintoihin siirtää. Ei ole sellaista ostovoimaa, että ihmiset että pystyisi tavallaan niitä kasvaneita kustannuksia niihin pentuhintoihin siirtämään. Sitten niillä ei löydy koteja. Ja se on aika vaikea, koska kuitenkin sitten mä ainakin itse kaikki viikonloput luennoin ja teen töitä, että mä pystyn kasvattamaan koiria. Ja sitten kaikki aina jotkut tulee, että kun sä teet niin hirvittävästi rahaa pennuilla. Ja se ei todellakaan ole totta. Mä eilen olen luennoimassa, mä lähden täältä suoraan luennoimaan, jotta minä pystyn kasvattamaan rotukoiria. Että se on sellainen aika varmaan kentällä tosi yleinen ilmiö, että ihmiset ei oikeasti tiedä sitä, että jos sä vastuullisesti ja perusteellisesti yrität rotukoirien parhaaksi niitä kasvattaa, niin se on taloudellisesti niin kuin todellakin haastavaa. Ja ennen kaikkea mä en ole ainakaan sitä voitolliseksi onnistunut itse saamaan, enkä tiedä onnistuuko kovin moni muukaan. Eli kun se koirien pitäminen ja kasvattaminen vaatii niin älyttömästi resursseja, että tilaa, ruokinta, lääkintä, kaikki autot, joka ikinen asia pitää ajatella kuitenkin koira edellä. Hullujahan me ollaan tavallaan, kun me näin tehdään, mutta ei koiria oikein muutenkaan voi kasvattaa, ettei siihen ole sitä intohimoa. Ja kyllä mä välillä mietin, tämä aamu oli loistava esimerkki, että mikä hirveä voimavara meillä on koirissa. Ehdinkö mä syödä aamiaista aamulla? En. Ehdinkö mä pestä tukkaani aamulla? En. Koska mä
noussut ulkoiluttaa niitä koiria ja ruokkimaan ne. Ja tämä on niin kuin se juttu, että aika monet meistä on varmaan vähän samanlaisia, että koira edellä mennään. No, yksi ehkä sellainen kasvava uhka jollakin tavalla koiran kasvatukselle on tiukka kuluttajan suoja. Ja mä en usko, että ehkä kenenkään kasvatus nyt siihen lopahtaa, että tulee, en mä tiedä, voiko sanoa hankala pennunostaja. Usein se on kuitenkin kasvattaja sitten myös tavallaan peiliin katsominen, että jos tulee se hankala pennunostaja, että kuka sen koiran sinne sitten myi. Yhtä kaikki, kun se erehdys tapahtuu, että te huomaatte, että apua, että nyt on sitten koira maailmalla ja siinä joku ongelma tulee, niin se on aikamoinen henkinen paine sille kasvattajalle, koska omallakin kohdalla muutama näitä kohdalle on tullut, niin lähtökohtaisesti sitähän on halunnut kasvattaa terveen, ihanan, helppoon elämään kykenevän koiran, ja sitten kun käy toisin, sehän sattuu. Ja nykyään kuitenkin ihmisten mentaliteetti alkaa olla se, että joka asiaan pitää olla joku syyllinen, että sehän on sellainen lahtimeininki, että enää ihmisillä ei oikein ole mitään sellaista omaa vastuuta, vaan aina se, että se syyllinen pitää löytää jostakin. Että ei vaan ajatella, että näin nyt kävi. No totta kai, kasvattajahan on se ensimmäinen kohde, minne sitten osoitetaan, että hei, tämä ihminen on kasvattanut sairaan koiran, ja tuolla koirapuistoissa ja yleisön osastoilla ja lemmikkipalstoilla, niin sehän on aina ihana asia, kun joku kasvattajahan on se ensimmäinen, että Herran Jumala, tollaisen koiran on mennyt kasvattaan. Sitten kohdata se perheen suru ja miettiä yhdessä, mitä tehdään. Mutta sitten se, kun se lähteekin menemään huonosti, että sitten korvataan se pentu, sitten ruvetaan niitä hoitokustannuksia. Puhumattakaan, että siinä kuluu kuukausia. Siinä on huoli siitä pennusta, siinä on huoli siitä, että miten tässä nyt taas menee, päädytäänkö loppujen lopuksi oikeuteen. Ja aikamoinen henkinen stressi sitten kuitenkin kasvattajalle. Mutta samaan aikaan kyllä osoittaisin kasvattajiakin sormella, että kasvattajia täytyy kehittää tällä hetkellä hirvittävästi sellaisia sosiaalisia taitoja ja ihan oikeasti asiakaspalvelua, siis siinä mielessä, että miten kohdata ihmisiä, jolla on sitten joku sellainen vaikea tilanne. Ja siinä mielessä itse kyllä mä aika usein Sukokan puheenjohtajana vähän häpeän, että ajan autoa, mä menen vastaamaan puhelimeen ja sitten siellä on joku koiran kasvattaja tai välillä siellä on sitten joku pennunostaja. Ja sitten aika voimakasta tekstiä käyttävät toisistaan, koska siihen se sitten liian usein johtaa, että pentu sairastuu tai koira sairastuu, että se kasvattaja ja pennunostaja on sitten aivan ei ole keskusteluyhteyttä, että haukutaan toinen toisiaan. Että kyllä se vaan on sitten sillä tavalla, että se kasvattajalla se on se nöyrin hetki. Se hetki, kun teillä on joku mielipide, että voittekin ajatella, että okei, että miksi tässä näin kävi, miksi tämä koira sairastui, sitä on ruokittu väärin, sitä on ehkä lenkkeillytty asfaltilla liikaa, mutta ei sitä sille perheelle voi näin sanoa, että hei, että te olette ihan yhtä lailla syyllisiä tähän, vaan sitten se pitää vuoroin vieraissa ja asiallisesti keskustelemalla selvitä se tilanne. Ja siinä mielessä kuitenkin itse sanoisin ainakin tämän 35 vuoden kokemuksella, että kyllä mä oon ainakin aina puhumalla ollaan selvitty. Ja et muistakaa siinä kasvattajat sitten, kun tämä lisääntyy kuitenkin ihmisten tällainen tuotevelvollisuus, rahapula lisääntyy, joskus on myös helppo, kun nostanut koiran, niin siitä voi saada jotain takaisin. Niin muistakaa kehittää sellaista omia taitoja, kuunnella ja toisaalta olla jämäkkä, koska sitten se voi johtaa myös ihan oikeasti sellaiseen lypsämiseen, että ostetaan joku 600 pentu ja sitten yhtäkkiä niin kuin lypsetään kaikella tavalla sitä. Ja kyllä mä itse kasvattajana tiedän, miltä se tuntuu maksaa pennusta kaksinkertainen hinta takaisin jonnekin, niin eihän se mukavaa ole. Ja siinä mielessä korvaukset voi nousta pilviin ja se henkinen paine on aika luja kasvattajille. Ja ne hetket on aika yksinäisiä sitten, kun te sitä pohditte sitä asiaa ja olette aika yksin sen asian kanssa. Ja siinä mielessä ainakin omassa kasvatuksessani, niin kyllä mä ainakin mietin usein sitä, että kuka uskaltaa myydä koiraa enää ihan tuntemattomille ihmisille. Että kyllä siinä niin tarkkana saa olla, että minne ne pennut menee, koska yksi väärä paikka, niin se voi olla sulle seuraava 15 vuoden asia, mitä sä joudut toistuvasti pohtimaan iltaisin. Ja se hetki on ihan hirveän ahdistava.
Eikä kysymys ole pelkästään siitä, että tulisi joku sairaus, vaan myös se, että se on osa kasvatusta, että te muitte mukavalle ihmiselle koiran. Ei kukaan kasvattaja niitä asioita voi tietää. Ihminen sairastuu henkisesti, tulee avioero, tulee kuolemantapauksia. Teidän tietämättä se pentu voi olla yhtäkkiä jossakin muualla tai se ihmisen tila on romahtanut, eikä sitä koiraa voikaan ottaa pois. Ja sitten tavallaan seurata sivusta välillä pitkiäkin aikoja sitä oman kasvatin tarinaa. Ja sitten se hetki illalla, kun menee nukkumaan ja pitäisi nukahtaa, niin te mietitte, että miten siellä voidaan. Että sekin on kuitenkin sellainen aika ahdistava asia kasvattajalle. Ja siinä mielessä jokainen lähtenyt pentu on kasvattajalle henkinen ja taloudellinen riski. Luojan tähden, kyllähän Suomessa on ihania pennunostajia, se kulttuuri pitää koiraa kuitenkin ainutlaatuinen, että kyllähän 99% tapauksista, niin kaikkihan menee tosi mukavasti. Ja välillä tulee jotain pikkuongelmia, mutta suurin osahan kuitenkin kasvateista on sillä tavalla, että kaikki menee hyvin. Et sitäkään ei toisaalta niin pitäisi lähteä liioittelemaan, että se niin hirvittävä riski on, koska sitten toisaalta, että jos toistuvasti kasvattajalle tulee ongelmia, niin ehkä sitten on oikeasti joku terveydellinen ongelma siinä kasvatuksessa tai sitten itse myy vääriin paikkoihin niitä koiria. Että kyllähän se tilanne pitää olla sitten kuitenkin hallittavissa. No kasvattajaa kuvitellaan usein riistoporvariksi. Se on sellainen niin kuin jotenkin aika yleinen käsitys koirapuistoissa ja muualla, että jos pennussa nyt sitten joku vika on, niin sieltä korvataan ja sieltä maksetaan, että niistä pennuista kuitenkin nyt niin paljon sitä voittoa tulee, niin sehän me nyt kyllä kaikki tiedetään, että ei ole totta, mutta se käsitys elää kyllä aika lujassa. No, mä kyllä koen myös eläinlääkintäkustannukset sellaiseksi uudeksi uhaksi koiran kasvatuksessa, eikä pelkästään siltä kannalta, että se tuntuu omassa lompakossa, vaan nyt oikeastaan palataan siihen samaan asiaan, että se pentu lähtee. Me itse esimerkiksi kasvatan lasa-apsoja, millä tunnetusti kulmahampaat, esimerkiksi maitokulmahampaan juuret ei enää sula niin kuin pitäisi. Ihmiset ehkä anna ihan niin paljon luita kuin ennen. Okei, ne ei lähde suusta irti itsekseen. Ja tällainenkin asia 5 vuotta sitten, se vietiin lääkärille, ja se maksoi muutaman kympin, ja kiskastiin sieltä pois. Ja kuinka monta kertaa mä saan nyt sellaisia puheluita, että joo, että nyt sä olit kertonut, että ne alakulmahampaat ehkä sieltä ei lähde, ja me ollaan nyt käyty klinikalla, ja se toimenpide niin kuin kaikkineen maksaa 600 €, että ne alakulmahampaat sieltä kiskotaan. Ja nämä on ihan käsittämätöntä tavallaan, että tällaiset yksinkertaiset hoitotoimenpiteet ja se hintakehitys. Ja sitten siinä on myös ongelmana se, että yhtä lailla leikkaushinnat nousee, ja sitten tavallaan se perhe ei välttämättä ole sitten, kun tulee joku leikkaus yhtäkkiä 3000 € maksaa jostain hoitotoimenpiteestä. Silloin tietenkin on joku vaativampi leikkaus kyseessä. Niin kasvattaja tai se perhe voi olla pulassa niiden laskujensa kanssa. Ja silloin voi olla myös aika helppo, matalampi kynnys se, että lähdetäänkö siltä kasvattajalta tivaamaan sitä apua näihin asioihin. Ja toisaalta korkeatasoisessa kasvatuksessa niin eläinlääkintäpalveluita myös tarvitaan paljon. On aika paljon tutkimuksia, joita niille pitää tehdä, ja ei ne nyt ainakaan vähenemään päin ole. Lonkat, kyynärpäät, selät ja niin edelleen. Ja toisaalta siinä on se ikuinen ristiriita, että mitä enemmän me tutkitaan, sen enemmän löydetään ja tuotetaan tilastollista materiaalia, joka jollakin tavalla myös kääntyy rotukoiria vastaan. Mä jotenkin hirveän tyypillinen esimerkki on ehkä silmät, jotka mä muistan, mä herra Jussilan kanssa aikanaan juttelin tästä, kun tuli se uusi kaavake. Ja just se, että tavallaan nyt sielläkin tulee aika paljon uutta tietoa ja sairauksia, mitä me etsitään, jotka me koirakasvattajat kyllä tiedetään. Osa niistä ei sinällään vaikuta sen koiran elämään kovinkaan paljon, mutta sitten taas me tuotetaan kuitenkin tilastollista materiaalia, että niissä silmissä jotain on sanottavaa. Ja se on inhottavin asia ehkä nykyajassa, että Helsingin Sanomat, tyypillinen esimerkki, tai mikä tahansa tiedon välitys. Ennen se oli aika syvällisiä juttuja jostakin ilmiöstä. Nykyään me aika lailla lööppien perusteella tehdään mielipiteitä ja ihmiset on jotain mieltä. Lööppi sanoo jotain. Ja tämä tavallaan on sitten hirveän helppo ottaa sellaisia asioita kuin, että koirien silmissä niin ja niin monella prosentilla on jotain sanomista.
eikä suurta yleisöä nyt kiinnosta, että osa niistä nyt ei niin hirvittävästi vaikutakaan sen koiran elämään tai sen elämänlaatuun. Ja ne on vähän pelottavia tilastoja, jos niitä väärin käytetään. Ja totuushan on kuitenkin se, että kenelläkään ei ole varaa kasvattaa sairaita koiria. Niitä väkisinkin aina yksittäisiä syntyy, jossakin rodussa enemmän, jossakin vähemmän, mutta se on vaan niin taloudellisesti raskas taakka kasvattajalla, niinhän se on myös henkisesti, ja kyllähän se on sille perheellekin. Ja siinä mielessä mä näen jopa positiivisia asioita siinä, että ne eläinlääkintäkustannukset kasvaa ja ihmisten tuotetietoisuus, koska se vaikuttaa toivottavasti myös siihen, että osan kasvattajista on entistä enemmän pakko huomioida koirien terveysjalostuksessa, koska kerta kaikkiaan ne sairaudet on sitten jo niin taloudellinen taakka sille kasvattajalle ja perheelle. Josta päästään oikeastaan toiseen asiaan, että kyllähän rotuja on liikaa. Ja jotkut rodut on tiensä päässä. Sitten minulta aina kysytään tässä kohtaa, että mainitse rotuja, enkä mainitse. Täällä on kuitenkin mätien tomaatteja. Mutta mä aina sanon se, että sitten jos niin kuin maailmanlaajuisesti ne populaatiot alkaa olla jotain 1000 ja alle 1000 koiran luokkaa, niin onhan se hyvin haastava sitten sellaisten rotujen tilanne, ainakin ilman roturisteytyksiä. Ja suomalaisenkin tämä siinä mielessä koskee, että Suomihan on ollut kovin innostunut sellaisista harvinaisista roduista ja pienistä populaatioista, että kyllä ehkä jollakin tavalla miettiä siinä, että kuinka paljon näitä uusia rotuja tulee, ja ennen kaikkea se, että alkaako itse kasvattamaan jotain rotua, mikä tavallaan tiedetään, että onko siinä nyt enää mitään tulevaisuutta. Ja kyllä mä itse toista kohtaa olen joutunut oman elämän varrella ainakin pohtimaan aika lujaa, ja olen itse luopunut jonkun rodun kasvatuksesta siitä syystä, että eihän rotukoiraksi syntyminen ei saisi merkitä sairasta tai lyhyttä elämää. Että se, että pentu syntyy maailmaan, se on kuitenkin aina jonkun meidän päätös ja meidän valinta. Niin ei se kyllä ole oikein myöskään, että syntyy johonkin tiettyyn rotuun, niin ennuste sitten sen elämälle on tosi paljon lyhyempi tai tosi paljon sairaampi. Niin en mä tiedä, ei rotukoira sana oikeuta kuitenkaan sellaista. Ja kyllähän osa roduista on nyt sellaisia, että sä synnyt tiettyyn rotuun, niin ennuste voi olla aika ikävä. Ja siinä mielessä mä sanoisin, että osa roduista on vähän niin kuin tiensä päässä. Että tarvitaan uudenlaista ja sellaista tervehdyttävää suhtautumista. Ja kyllähän maailma on muuttunut ihan valtavasti roturisteytysten suhteen. Ja avoimuus ainakin nyt Pohjoismaissa tuntuu, että on lisääntynyt. Että puhutaan asioista oikealla nimellä, tunnustetaan ongelmia. Tietotaito on paljon enemmän ja sellaista tietoa. Kennelliiton suhtautuminen on muuttunut ihan valtavasti ja muidenkin kennelliittojen. Et kyllähän siinä niin kuin myös on tapahtumasta. Mutta joka tapauksessa niin kyllä monen kasvattajan kannattaisi välillä kysyä, että millaista rotua itse kasvattaa ja miksi. Kannattaako sitä rotua kasvattaa ja miksi mä kasvatan sitä rotua. Ja osa kasvattajista suuren murroksen edessä, mikä on rodun tulevaisuus. Ja tämä on aina se, mitä mä kehotan kyllä jokaista koiran kasvattajaa etsimään omasta rodusta niitä vanhimpia yksilöiden kuvia, mitä on kuvattuna. Joko kirjallisesta materiaalista, valokuvista, maalauksista. Ja ei siinä kuitenkaan ihan valtavaa eroa saisi olla siinä, mitä se rotu on ollut 30 vuotta sitten tai 50 vuotta sitten tai 100 vuotta sitten. Että kyllähän menneinä vuosikymmeninä aika monessa rodussa on ammuttu pahasti yli, että ne nykyiset koirat ei kauheasti muistuta enää sitä, mitä ne rodut joskus oli. Ja siinä mielessä koiran kasvatus on murroksessa, että tässä ajassa uudella tavalla sellainen kriittisyys myös siihen, mitä on tapahtunut, on herännyt aika voimakkaasti. Koska se ikuinen rotumääritelmien ongelma oli se, että kun sanottiin vahva, niin 1920-luvulla se vahva oli tollanen, 30-luvulla tollanen ja sitten mennään vaan vahvemmaksi ja vahvemmaksi. Ja aika moni rotu on kärsinyt siitä. Ihan samanlaisia sanoja on ollut pitkä, ele tai joku jalo, niin se jalohan on koko ajan jalompi. Ja aika pelottavaa sitten katsoa sellaisia koiria vaikka 60-luvulla, kun ei enää oikein tunnista samaksi roduksi. Ja siinä mielessä
me ollaan myös uudessa tilanteessa ja ehkä tarvittaisiin sellaista tosi avointa keskustelua ja sellaista kriittistä pohdintaa monien rotujen kohdalla siitä, että mihin on menty ja miksi tähän päädyttiin, ja ehkä sellaista tervehdyttävää keskustelua siitä tyypistä. No ja ehkä hirveän tyypillinen esimerkki tällä hetkellä on nämä lyhythuonoiset rodut, joissa onkin tosi hienolla tavalla nyt keskusteltu ja päästy monessa mielessä yhteisymmärrykseen ja eteenpäin niistä, että 10 vuotta sitten tuskin yhtään puhuttiin, ja nyt monella foorumilla hirveän avoimesti ja yhteistyökykyisesti puhutaan näistä asioita. Ja terveydestä huolehtiminen on kasvattajalle kyllä yhä keskeisempää monella tavalla. Kyllä, niin kuin, se, mihin meistä varmasti jokainen pyrkii kaikkien muiden tavoitteiden lisäksi, on se, että en mä ainakaan ihanampaa tiedä kuin, että se pentu on mennyt jonnekin perheeseen, uudet ihmiset rakastuu tähän harrastukseen, ne tykkää siitä koirasta. Se koira tuo hirveästi ihmisten elämään iloa, eloa, se koira elää hyvin ja näin kuluu 15 vuotta. Ja sitten ne soittaa, että apua, että se kuoli ja se oli maailman surullisin hetki ja he haluaisivat uuden samanlaisen. Niin silloinhan niinhän se kuuluisi olla, että ihmisillä on positiivisia kokemuksia niistä koirista ja naapuri haluaa samanlaisia ja ne huomaakin, että hei, rotukoirahan on tosi terve, tosi hyvä luonne ja se on just sitä, mitä oli odotettu ja niinhän se kuuluisi olla. No toinen sellainen tulevaisuuden uhka on tietenkin sitten tämä rotukoiramaailman ulkopuolelta tuleva uhka. Ihmisiltä, joilla ehkä ei ole rotukoiria tai ihmisiltä ehkä, joilla on ollut rotukoiria ja kaikki on mennyt sitten aika huonosti, on se suhtautuminen rotukoiria ja kasvatukseen muuttunut kauhean kriittiseksi. Että rotukoirat ja lemmikkieläimet yhä useammin suuren yleisön hampaissa, koiria ja eläimiä inhimillistetään yhä enemmän ja se on mennyt aika ekstriimiksi se inhimillistäminen. Mä tuossa luin just Ulla Appelsiinin kolumnin, missä hän vertasi sitä, että kuinka paljon tunteita herättää joku yksi huonosti kohdeltu eläin kontra lähdetäänkö Itä-Helsinkiin katsomaan vanhuksia ja miten siellä on niin unohdettuja ihmisiä ja heistä ehkä kuitenkaan niin helposti vierähdetä kyyneliä kuin sitten yksittäisistä koirista. Että se on aika hurjaa se, että kuin voimakkaita tunteita ne koirat herättää. Ja rotukoirien kasvatus nähdään usein pahana ja sairaana, usein ei syvällisesti paneuduta siihen. Ja sitten tietenkin myös se, mikä mua itse aina usein näissä keskusteluissa sattuu, että kasvattaa jotakin rotua, niin sitten sinne aina tuodaan ne ääriesimerkit sieltä toiselta laidalta, ehkä missä eniten on ongelmia. Ja se ei anna kuitenkaan sellaista kokonaiskäsitystä koko siitä koiran jalostuksen ja koiran kasvatuksen kentästä. Ja monirotuisuus ja rescue-koirat on tosi in ja niin edelleen, että vielä 80-luvulla niin rotukoirahan oli sellainen niin kuin juttu, niin tällä hetkellä ehkä se onkin enemmänkin se, että se on löytökoira jostakin Espanjasta, niin se on ehkä tyylikkäämpää. Että sehän on täysin uusi ilmiö, mitä ei aikaisemmin ollut. Ostajakunta yhä kriittisempää, lisää säätelyä ja rajoituksia ja esteitä kasvatukselle luvassa. Kyllä mä niin kuin ainakin uskon, että osa siitä on hyvä, että tulee rajoituksia, mutta osa siitä voi olla varsin pelottavia, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan siinä, että missä koiria kasvatetaan, millaisissa olosuhteissa. Ja tavallaan mitä kauemmas se siirtyy kentästä, niin sen byrokraattisemmaksihan se on tulossa, mutta se nyt jää nähtäväksi sitten. Kaiken tämän johdosta kuitenkin kasvattajan alttiina lisääntyneelle stressille. Rotukoirien kasvattajat on aika helppoja silmätikkuja, niin naapurustossa, harrastuksissa kuin suurinkin yleisön silmissä, niin se on aika helppo kohderyhmä osoittaa sormella. Erehtymisiä ja epäonnistumisia ei sallita, että tämäkin on aika sellainen huikea juttu. Mä käytän aina sellaista esimerkkiä, kun tässä joskus no, Suomessa on ollut tällainen kasvattaja ja Ruotsissa on ollut kasvattaja, jolla elämänhallinta karkaa käsistä. Ja sitten mennään paikalle ja huomataan, että koirat voi huonosti. Ja sehän on oikeasti ikävä asia. Se on kauhea asia, että koirat voi huonosti. Ja sitten me uhkataan ja ollaan varsinkin joku sosiaalinen mediahan on hyvinkin julma. Niin
sitten mä tiedän ainakin 2 ihmistä, jotka on tehnyt itsemurhan, ne, jolta se elämänhallinta on mennyt, ja kaikki sitten kuitenkin suree niitä koiria, joka on ihan oikein, mutta siinä mielessä just, että aika julmaa välillä se suhtautuminen. Kentällä negatiivista vastakkainasettelua, jossa kasvattajia voidaan olla säälimättömiä. Se on, nyt mä itsekin yritän katsoa kovasti peiliin siinä, että ei myöskään itse ajattelisi aina niin, että nyt toi on meitä vastaan, vaan että ylipäätään tässä koiraharrastuksessa olisi nyt vihdoin se aika, että meitä pitäisi niin miettiä, että mikä meitä yhdistää. Niin kasvattajia, rotujärjestöjä, kennelliittoa, kennelpiirejä, yksittäisiä pennunostajia. Meitähän yhdistää se innostus siihen rotuun ja niihin rotukoiriin. Ja meidän pitäisi miettiä yhdessä niitä, että mitä me kerrotaan tästä harrastuksesta, miten me viedään tätä kasvatusta eteenpäin, millaiselta rotukoirien kasvatus näyttää 10 vuoden päästä. Ja se totisesti nyt, jotenkin mä oon aistivani sellaisia merkkejä, että me lähennytään ja lähdetään yhdessä tekemään sitä juttua, mutta totisesti vielä enemmän sitä saisi tapahtua. Että yhtenä vahvana rintamana me tehtäisiin töitä rotukoirien eteen ja puolustettaisiin niiden asemaa tässä yhteiskunnassa. Ja päästäisiin sellaisesta vastakkainasettelusta pikkuhiljaa eroon. Hirveän tyypillisiä monissa roduissa myös se, että on näyttelylinja ja käyttölinja ja sitten voi olla vielä joku 3. linja. Niin unohdetaan nyt vähän niitä, mietitään sitä, että hei, tämä on meidän yhteinen rotu, me harrastetaan eri tavalla ja ajatellaan sen rodun parasta. Ja kyllä kasvattajat siitä varmasti kärsii, koska kyllähän sitä aika usein kuulee sitä, että on napit vastakkain jotain tahoa kohtaan. Ja se taho totisesti pitäisi olla semmoinen taho, jonka kanssa tehdään yhteistyötä, eikä sellainen taho, että energia kuluu turhaan väittelyyn ja kinasteluun. No, miten kasvattaja selviytyy kaikesta niiden koirien ja sen kasvatuksen avulla? Sehän on se kauhean voimavara. Ja sitten myös se, että kasvattajille on tosi tärkeää kuitenkin rakentaa sellainen yhteistyöverkosto, että Sukoka on esimerkiksi siinä mielessä, mä oon itse kokenut alusta asti sen toiminnan hyvänä, että on vertaistukea, voi jutella toisten kasvattajien kanssa ja saa siitä myös voimaa. No kasvatukselle rajoitteita. No keskusjärjestönä Suomen Kennelliitto on ottamassa jatkuvasti määräämisvaltaa kasvatuksesta ja lisää myös rotujärjestöille valtaa. Ehkä aika pelottavia trendejä on sellaisia, että Pevisaan tehdään jotain muutoksia, yhtäkkiä sitä ei hyväksytäkään, tai jalostuksen tavoiteohjelmat, sinne pitää lisätä toi ja tämä klausuuli, niin ne on aavistuksen pelottavia. Ja myös sillä tavalla, että millä oikeudella ja miksi näitä tapahtuu. Toisaalta samaan aikaan mä ymmärrän sen joissakin tapauksissa, että kyllä minäkin olen sitä mieltä, että jotkut rodun kasvattajat, rotujärjestöt ehkä ei ole ihan tarpeeksi tehnyt rodun terveyden eteen töitä, että siihen on pakko puuttua. Mutta se on vaarallisia vesiä, että missä menee se raja ja mikä on se tapaus, missä näin pitäisi tehdä. Ja kasvattajia usein ei kuunnella ja oma päätäntävalta vähenee. Osa on ihan kasvattajien omaa syytä, koska ei olla aktiivisia siinä omassa rotujärjestössä, koska se on kuitenkin sitten se taho, missä pystyy asioihin vaikuttamaan. Eikä se ole mitään 1 tai 2 kertaa, että mulle sitten soitetaan, että meidän rotujärjestössä ne ihmiset on ihan hulluja ja ne on tekemässä tällaisen päätöksen, siellä on vuosikokous ja nyt äänestetään, että tulee tällainen ja tällainen rajoitus. Ja mä sanon, että miksi et sinä ole siellä? Ei niiden nuorten ja hullujen kanssa jaksa. No niin, ei silloin voi vaikuttaa asioihin, että se suhtautuminen pitää kuitenkin olla keskusteleva ja löytyä aikaa ja intressiä toimia siinä rotujärjestössä, jotta se työ menisi eteenpäin. Ja joo, kieltämättä se on aika hassua, että kuvitellaan, että tämä on rotuyhdistys ja siellä on puoli vuoden vaikka yksi pennunostaja, niin teillä on sama äänivalta kuin 20 vuotta rotua kasvattaneilla ihmisillä, mutta niin se nyt vaan on, niin tämä toimii ja se niin kuin pitää hyväksyä ja siinä mielessä nyt pitäisi kasvattajien päästä myös siihen, että ei aina osoitella sitä rotujärjestöä, vaan lähdetään mukaan siihen toimintaan. Että kyllä mä oon niin kuin sitä mieltä, että sitten ei hirvittävästi ole oikeutta arvostella niitä tehtyjä rajoituksia, tehtyjä toimenpiteitä, jos ei itse ole siellä vaikuttamassa ja tekemässä niitä päätöksiä. Koska niinhän se on, että ulkopuolelta on helppo säädellä kasvatusta ja kertoa, mitä asiat pitää tehdä. Että kyllähän mä olisin ihan hirvittävän hyvä
vestien jalostaja. Mä voisin sulle kertoa että sä vaan käytät tämmöistä ja tuommoista jalostuksia, tuommoista nyt et ainakaan, mutta nämä on just se, että se todellisuus on muuta. No yhteiskunta varmaan tulee lisäämään valvontaa ja kontrolloimaan kasvatusta. Jännityksellä odotan, mitä uusi eläinsuojelulaki tuo ja sitten mahdollisesti EU:n tuleva listaus siitä, että ketkä koiria kasvattaa ja niin edelleen. Kyllä mä uskon, että sieltä jotain kontrollia tulee. Ja niinpä meidän koira-ihmisten olisi löydettävä yhteinen sävel ja positiivisessa hengessä rotukoirien puolesta miettiä niitä asioita, mikä meitä yhdistää, ei niinkään niitä, mitä meitä erottaa. Koska kyllähän meillä kaikilla rotukoirien ystävillä varmasti on se sama tavoite, joka on se onnellinen, kokonaisvaltaisesti mahdollisimman terve, kaunis, tasapainoinen koira. Kyllä varmasti jokainen pyrkii siihen. Ja asennemuutosta ja yhteen hiileen puhaltamista entistä enemmän. Ja yhdistää näitä voimavaroja sen rotukoiran puolesta. Ja ei sitä voi kuitenkaan kyllin korostaa, että kyllähän suomalainen rotukoirien kasvatus on korkeatasoista ja vastuullista. Että jos ei täällä, niin missä tehdään näin paljon töitä rotukoiran eteen. Ja tuossa autossa mä mietin, just kun tuli tänne, että Herra Jumala, kuin usein me unohdetaan kertoa, että kyllä mä uskaltaisin väittää kuitenkin, että otetaan keskiverto rotukoirat, että ne elää onnellisempaa ja helpompaa elämää kuin koskaan. Ihan jo monessa mielessä, että niiden asema yhteiskunnassa, perheissä, ne on kyllä niin rakastettuja. Ja itse kun mäkin teen erityisopettajana työtä, niin Herra Jumala, mä monta kertaa aamulla ajattelin, että mä haluaisin olla mun koira, jäädä sinne sohvalle makaamaan ja sitä lellitä ja se juoksee ja kyllä se hyvin usein on näin. Mutta ilman yhteistä visiota ja sitoutumista rotukoirien oikeuksien puolustamiseen, niin me ollaan kyllä hukassa. Että mä toivon nyt jotenkin, että tässä ajassa, tässä paikassa me löydettäisiin sellainen yhteistyön sävel näiden koirien puolesta. No kasvatukseen myös tukea ja apua. Kasvattajille pitäisi saada enemmän tukea, ja sehän on osittain just sitä myös kasvattajista lähtöisesti. Annetaan positiivisia signaaleja, niin ehkä meillekin päin tulee jotain positiivista, ja se koskee tietenkin rotujärjestöjä, kennelliittoa, toisia kasvattajia keskenään. Kyllä siinäkin asenneilmapiirissä olisi korjaamisen vara, että kyllähän aika monissa roduissa on aika ikävää sellaista negatiivista vastakkainasettelua kasvattajien kesken, ja se on kyllä ihan kasvattajien omaa syytä. Miksi ei ymmärretä, että ilman vastuullista kasvattajaa ei tule rotukoiria eikä harrastamista? Mä oon itse nyt ollut siinä esimerkiksi Kennelliiton sääntötyöryhmässä, niin mulla kyllä välillä tämä niin kuin sattuu siellä, kun ajattelee sitä, että kasvattajat on kuitenkin tämän kaiken alku. Että jos kasvattajia ei ole, niin ei tule niitä jäseniä, ei tule niitä harrastajia. Ja rotukoirien kasvatusta tulisi helpottaa ja ymmärtää, eikä jatkuvasti vaikeuttaa. Mutta kasvatukseen lisää valistusta ja positiivisia signaaleja, ja koulutusta ja valistusta on varmasti nyt saatavilla enemmän kuin koskaan. Se on myös osittain kasvattajista kiinni, että kouluttautuu, kuuntelee, oppii, kehittyy, koska kyllä hirvittävästi nyt, ja toisaalta samaan aikaan, kyllä Kennelliitostakin nyt enemmän tulee tukea ja tavallaan faktatietoa ja apua siihen jalostukseen kuin koskaan aikaisemmin. Että siinä mielessä myös paljon hyvää. Että henkinen ilmapiiri olisi saatava tekeväksi ja kannustavaksi, ja siinähän me kaikki ollaan vaikuttamassa siihen asiaan, ja pitäisi nyt lähteä hartiavoimin kyllä yhteisenä rintamana tekemään sitä työtä. Noin. Siinä meidän koirat Soinin mökillä, tämä oli pohjanmaalaisia, niin he ovat nähneet tämän laiturin. Kaikki aina luulee, että oi ihanan seesteistä, että ne koirat katsovat sinne niin kuin taivaan rantaan, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Siellä on yksi pariskunta, jotka tappelee aina kännipäistä, se rouva ja koirat aina katsoo, mitä siellä tapahtuu. Ja mäkin laitan vaan ihana seesteinen ilta, kun sieltä kuulee, että saatanan kauko. No niin, mutta